Joo. Tervetuloa Maksin kanssa pelaamaan plattaa. Sopiva hetki näyttää munan kanssa, a.k.a. rypykkä. Ja hän halusi aloittaa pätillä, niin mä otan sitten 50 pertaa. Noi. Lähetään siitä. Jos, mitäs meiltä tulee sieltä? Vähän pättiä. Kumpaa haluat? Me mennäänkö A-linjaa vai kaupungin puolelta? A-linja voisi olla ehkä parempi. No just sitä mietin itse kanssa, että A-linja voisi olla parempi. Meillä olisi ehkä kaupungissa vähän vahvemmat, jos nuo väki menee sinne. Juu, mä voisin mennä vähäksi aluksi ainakin kattelee tota A-linjaa. Mä oon vielä nyt vähän totuttelemista tähän, kun et koittaa mahdollisimman hyvää niin kuin nauhoituslaatua. Nyt on FPS toi 62-70. Joo, on siinä varmaan vähän eroa. Siihen kun se pyöri siinä jossain 120 ja mä en olisi varma nouseeko se sen yli edes. Eipä se. Tai enemmän. Mulla pyörii sillä 100-120, sitä ylemmäksi eipä oikein saa. Ei auta vaikka. Ei, vitonen tulee tänne. Joo, meilläkin mä vaan ei. Mä saan klipattua siihen, mutta vetäis tohon itse hölmöstä näkyviin. Ei saa, kun joku otti yhden osuman. 268 sillä takaan. No just. Se oli kyllä nopea. Oli. Niin 92 ampui ton, melkein tonni 100. Se alkoi hienosti. Katotaas tosta sitten. Just meinasin sanoa, ettei vaan 92 tähtäis siihen. No. Se tuli itsellä vähän jälkikäteen mieleen, vaikka voi tottahan se tonne nyt tähtäilis. Tai sitten tohon D6 kohtaan. Juu, se on semmoinen yleisempi. On vaan niin pitkä aika, kun viimeksi artit ampunut, et, tai ainakaan niinku osumalla. Juu, se on aika harvoin. Ja 112 ne heräs henkii. Sä pääsisit varmaan tuo issi kolmosen perään. Mä ajattelin saada tuo 75 tuosta avuksekaan pois. Ei kannata enää kaupunkiin suunnita. Ei. Mitäs meillä muuten heavy tuolla B0:ssa? Mitäs se yleensä on? Niin se on toi VK45. Yksi, kaksi, viisi, seitsemän. Kaksi vaunua on niinku teillä tietämättömiä. Juu, mä sitten prottiko olisi ampunut jostain tuolta kiilosta.
Pätti tulee siihen aukeeli ihan just sieltä oikealta. Joo, mä hävitin vaan valot. Niin se protti on jossain yksinä. Ja Isuki lähti pakittaa tai puolustaa. Mä tulin valoihin. Jos se on edessä. Mutta Isulle mä en tullut valoihin. Olisiks sä tullut tuossa 112 sen? Sitä mä mietin. Se oli tuon kumpareen tossa niinku heidän peissä. Vai voisko protti olla jossain täällä, jossa todennäköisesti. Sille mä oisin ehkä voinut. Mut ihme, et se ei tullut sit valoihin, mut sä kumminkin olit päätellä. Niin. No, piti ihan lourolla tänne Isulla. Joo, kyllä noin näyttää tuon hoitava. Kyllä ne. Luottoa ainakin tällä kertaa. Noikin itse ei saanutkaan mitään tehtyä. En tainnut edes kerit ampua läpi mistään. Heittää tossa tommoset pienen mörssäri tähän väliin. Et jos saa edes yhden läpi, niin siitäkin tulee damage. Yksi miehistön jäsen puuttuu. Tarttis koittaa tehtävä suorittaa. Stronkki. Ai, siellä on komiast AMS-30 ja CDC-t ja 50 perttaa. Juu, mullakin on 15 HE-tä mukana. Mulla on muutama AP, niin mä oon käyttänyt niitä vähän nois E-satasissa. Juu. HE saa läpi, mut harvoin on saanut niinku sitä isoa damakea. Näinpä se on. Tää on tämmönen trollaus vaan pelkkä. 3 AP:ta, 6 hittiä ja loput HE:tä. Sanoisin, että varmaan pertat menee varmaan 8 linjaa, mut jos tosta sais neloslinjasta ensimmäisen kuulla. Joo, mä ajattelin mennä tuot vitoslinjaa aluksi kattele. Pitäisikö mun joku blindata tosta? Taisi osu maahan. Bulldog ei saanut mua valoihin. OP kamo. Kyllä. Kyllä me näköjään se voitettiin se ekamatsi. Ai, täällä on molemmat pertat. Oi. Nyt ku... Oi paska meni nurkataan. Mikä?
jos sieltä näkyy vielä. Sulla on vähän liikaa hipareita. Joo. Mä vähän ajattelin säästeliästä laittaa. Mä näen sen. Jätkät vielä tapot mun edestä. Oliko se jatkamassa ja satane eteenpäin? Vai tulee joo. Se simppäin? Tuolla on yksi arty suoraan takana. Siellä on kaksi artyä suoraan täällä kohi. Mä saan pian kylkeen. Sitten ladataan AP:ta seuraavaksi. Katteleeks se E-sotan, näetkö sä mihin? Ootappa. Ei katu muuta. Joo, ei kattele. Mulla tos just tollain vähän savu oli, kun käänteli ruutu. Mun piti päästä takas omaan tankkiin, että mulla ei aina toimittua sivusta. Näppäily. No juu, se ei mullakaan, kun sit vaan täytyy niin jotain tiettyä pelaa näpyttää monta kertaa. Juu. Mä en tiedä, onko se, niin onko se yleinen ongelma kaikilla. Ja jos on, niin miksei sitä ole korjattu vielä, tai saatu. Näinpä. Omaan kuolee sen tankkiin, mutta sitten noihin omiin eläviin sen välillä toimii. Sain sentään vielä muutama jonttoripiste. On siellä vielä yksi arta. No niin, se tietää vain enemmän jonttoripisteitä. Näin jo. Se on vaan hyvä, että arti splässil, jos se... No se onneksi on pättiarti. Ei oo iso splässi. Näinpä. Noinko paljon mä tein damakee? Mulla tailee vielä. Nyt tulee vasta auki. Joo, teit sen melkein 5 tonnia. Niin mä vähän ihmettelin, että... No 6 kertaa hii ampui ja pati haikkaria siinä. Musta 74 tonnia miinusta. No. Mitä pienistä?
Jos saadaan se tronkki pyöriin, ei tarvitse niitä noista välittää. 9 000 plussaa. Isot konsut ja suklaat. Sit toiveita. Ei, kattelin vaan ton pättipeli äkki. Joo, niin se. Mulla on monesti ollut se, että jos en mä sitä heti oo kattonut, niin mulla tulee se, että ei näe niin kuin enää sitä raporttia jälkikäteen. Noo. Ois mulla tossa yksi grindivaunu, miltä mä tuplat vaan jaksa ajaa. Joo, mullakin tää yksi. Tämmönen. En oo jaksanut tahkoa täällä sitä 6-2 vielä. Aatellut, että joku sopiva päivä tulee vielä. Kyllä sieltä pikkuhiljaa. Kun mä en oo ottanut sillä, mulla on yksi vaunu aina vaan grindis, niin sit se menis vähän nopeemmin. Kun siinä jossain vaiheessa mä pelasin sillä, että mulla oli monta eri vaunua sama aika grindis, mutta ne ei tullut nopeasti, mutta sit kun tuli, niin sit tuli useampi vaunu. Juuri näin, itselläkin vaan yhtä kerralla. Tässä ei taida oikein kauas, että meillä on vaihtoehtoja. Eipä oikein. Tää 5-4 lightweight kyllä jotenkin kännis. Se ajota vasta täytellä. Sillä on viikonloppu. Toi T37 ihan jees, mut kun ei tiedä yhtään, että näkeekö se edes mitään. Miehistä voi olla niin huono. Pelot. Ihan mahtavaa. Ja tuon puolet on. Niin, ja vielä artivapaa muuten kartta. Niin. Juuri mä kattelin sitä. Uskaltaa vähän röyhkemmin pelaalla. Vähän, et mitä tuolta tulee noit A-linjas vihollisen vaunui. Toi T10 näkee tonne, niin juu. Ei oo vielä ainakaan TD. Joskus nekin voi olla jopa siellä. Näinpä. Kevyillä vähän näyttäis semmoista. En oikein tiedä, kun mä tuun sen sun kanssa. Ei niin, mä just ajattelin, mä lähden kattoo ihan röyhkästä. Mikä tässä seuraava väli? Käydään noin. Joo, käydään ottaa noin. Noin.
Otetaan 103 seuraavaksi. Sillä on 9 VT. Juu. Kukkaan tosta alempaa. En tiedä miksi sä... Vai oma base, mitäs noit? Me varmaan keritään toi VT ottaa ja mä käännyn omaa basea ainakin. Joo. Mä menen auttaa ja... Jees. Mitä sieltä tulee isu ja 3/4 pois? Sitä mäkin vähän aloin kattelee. Meillä on TD tällainen ennäköisesti tuolla 9-0 linjassa. Joku nolla joo. Sieltä pois. Juu, kukaan meidän omaa muuhevi ei halunnut puskea sinne. Kesti vähän aikaa, kun hain sitä sanaa, sitä balansoi. Joo. Ei saanut yhtä vielä lisäkutia. Totesin, että parempi, että minä puskettamme ja muu ei kaikki jää se yhden kiven taakse hinkkaamaan. No, se on kyllä totta. Välillä on ollut kyllä sitä. Itse menee yli, niin vaikka sit kuoleekin, mutta omat on sit sen jälkeen uskaltanut tulla. Juu. He sai se jakkitiikeri kylje omille näkymään. Ne sai siitä helposti ammuttuu. Joo. 16 tonnia. Se oli ihan jees peli. Voidaan ottaa vielä lisää niillä, jos tätä grindissä oli. Joo, voisin tuolla. Nyt ei ole niitä eilisiä kolminkertaisia. Saataisko me noit heveä mukaan? Tai mitä mieltä sä oot, että mentäisikö tuon 890? Uskoisin, että niitä tulee siihen. Mä uskoisin kans, että sit taas jos me jättää tätä pois, niin se tulos voi olla vääränlainen.
Näinpä. Sentään yksi tai yksi arti ymmärsi mennä sinne, että saa vähän tukea. Otaksä, jääksä ylös vai tuksä ton alas? Mä taidan aluksi ja mä voisin tulla sinne alas, jos mä ehdin. No nää kaksi menee sinne, mä en mennyt auttaa, mut koitan olla kyllä sillä lailla, että voin olla tuu pois, jos ei täällä ketään muuttu. Eli ne taisi ottaa tuo ABC-linja haltuun. Ei vaan ne löytyy vaan puolustuslinja. Niillä on kyllä tänne hyvät artit ampumaan. Oo. Tai no. Kaari on hyvä. Kulmahippaa tässä. Mä katso, jos mä saan tuohon T30 linjoin. Joo. Tää kaksi artia ampu. Kolme. Kauheas niinku pohjoisessakaan näet olevan. Kyllä ne voi olla silti vielä tuolla lipalla, mutta... Meidän Arto pääsee vaikuttaa noihin kanssa aika hyvin nyt. Otit telat. Joo. Mä oon kyllä... Mulle ei oo kyllä, sanotaan kauhean monessa vaunussa, ei oo kyllä korjaussarjat niinku... Ainakaan yli puolessa välissä. Mikä hiparitilanteen? Mulla on 600. Pois vaan. Jos ehdin vaan.
kyllä sä kerkeet. Martit saa autettu. Ja MT tarttis saa. Mä etten tota omaa. Se hakee. Mä menen hakee. Ja tää meidän nelinen. Älä mene, unoha se. Kaks artia sais ammuttua noit. Jos ne niin hyvä ampuu. Mikä niin jee sattu arti? Mä kuolin kun... No ja... TD-t pääs tuolt hyllyltä ampumaan. Mä en tajua mitä noin meidän artit mahtanut ampua. Jos ne ampu noit vihollisen aarteen, ne on vieläkin hengissä. Jos ne ampu kasilinjaa noin aartit, niin kauheesti näkyy ne. Joo, ei. Ja vihollisen aarteen jos ampu, niin aika huonosta ampu. Kyllä. Pitääkö luottaa 4-9 valottaa? Vaatii pienet kantohousut kyllä. Joo. Itse meni yhden tyhmä... Pari tyhmää artikuulaa ottamaan. Tuus nyt sieltä. Mistäs tätä nyt lähtee purkaa? Kai ei tiedä yhtään mihin noin artikki tähtää. FV tähtäilee 8 linjaa. Noit sais tossa valotettua, mut sit... SU kans tähtäilee sinne, se ei ampu. Tuo 5-4 E1 vaan tulee varmaan pian selkää. Varmaan 4-9 saa pidettyä 7-5 valoissa. Juu.
E75 on varmaan lähtenyt pois. Niin mäkin päällis. Neli. Nousee. Voi meiks mä takakaan? Ei siis, ei se hillille näyttänyt nousevan vielä. En mä usko, että se nyt lähti tonne peissiin. Mä oon nähnyt mut siellä viimeksi, niin vaikka en mä siellä ollutkaan. En mäkään. Paska valoihin nyt, mutta kiire. Noin 30 lähti. Tuo oli hyvä. Ensimmäinen. Nyt se on sit... Oi paska. Kummatkin artit ampu. Nyt se on sit vaan T75 missä. Mä veikkaan, että se tulee tuon pohjoiseen varmaan. Mut sekin, et vaikka mä saatais se pois, niin 3 artia ampuu. Hankala sinnekään ulittaa. Näinpä. Eikö se muuten se A44, niin jäikö se trackkei siihen vai eikö se vaan osannut mennä artisuojaan? Ei siis... Arty vaan sottas sen loppu. No just. Joo. Se oli umpon kaveri varmasti. Joo, se kattelee sinne päin. Miksei ne ota damaa kuin? No niin. Aika ei riitä vaan. Ei niin. Kyllä. Ei siihen olisi tarvinnut enää kauheasti. Tietysti jos ei. Ei noi ollut kyllä nopeita.
Meidän Arto ja Jumbon kaveri, ne sai hyvin tehtyä damakeja. Itellä meni taas ihan päin peristä. Alright, jos vielä pistetään vielä pari peliä jollain vaunuun, niin mä pistäisin paketti, ettei toi koko kasva liian isoksi. Joo. Vähän niinku jakso. Sitä sitten. Onks toiveet, millä mä otan? Niin. No, mä oon tätä tuopattu. Niin. Aika vähän on väkeä yleensäkin. Näin joo. Meillä Tessus. En huomannut katsoa, mä olin meillä pelissä. Kikkaa tos kesken. No joo. Ykköslinjalla menee kolme ja loput menee kaupungin puolelle. Ihan normaali tässä, kaupunki OP. Se, että grille voisi sit tulla sieltä niinku pois. Varsinkin tiimikaveri menee kans kaupunkiin. Joo. Ne puskee 2 eurofemmalla tuot nyt. Se ei varmaan kyllä jää niihin kahteen. En taida edes keritä. Mä käyn nyt leopardia vastaan. Joo. VT:kin sit takaa. Jees. Grille ampu.
Skoda on tyhjä. No, tultiin vähän heikommalla puolella. Kyllä se olisi ehkä voinut, en, olisiko ollut kaupunki vai ennemmin. Vienti. Se on niin helvetin vaikea puskea. Tietysti olisi pitänyt kyllä itsekin saada enemmän. Juu. Ja sitten kun meidän TD:t istuu tuolla Artojen luona. Joo, otetaan yksi vielä. Pätti. Oliks tää Sone, mikä tuli eilen, niin oliks se jommako, oliks se to Aslakin? Juu, Aslakin emäntä. Joo. Ajatus, että napataan molemmilta puolilta valot. Joo. Ja katsotaan sit mihin mennään. Juu, mä voin ottaa, että ykkös, kakkos. Taidakkaan meni ihan tonne F-linjalla asti, että mä otan vaan tosta päältä. Kun ei täällä ole, ei ole taustalla ketään, niin en taida meni ihan niin pitkälle. Joo, eipä taida. Eipä siellä kannata. Olisikohan ne täällä puolella? On ne aika lailla siellä puolella. Dingasin vaan yhden kuulan tosta Indiasta. Mä käyn ottaa rohkeet valot täältä. Se on silti näissä randomeissa, että ihan me niinku CVs tai strongis, että menee passiiviseksi. Joo. Pakita. Pätti Arttu tähtäilee minuun. Ottaa sen jaktin kanssa. Otan tästä samalla valot kesken. Polari. Se on telois. Mä ammun yhden, kun se... Noin. Tigeri, se meni veteen. Joo, se meni uimaan.
aida tosta. Tässä kun keskeltä menen tuohon kallion vasta. Tai tuon talojen kautta. Kun noi tulee pian tuolla pohjoisesta, niin noi ei tuu kyllä hakemaan mua tosta keskeltä. Juu, mä laittelin viimeiset 4 APCR-lattauksen. Niin sulla on niitä hittejä. Juu, mulla on 15 hetaa jäljellä. Niin mä arvelin, että varmaan kerinyt kaikki ampuu. No ei ihan vielä. Pysäs tuohon. Juu. Pohjoinen hyökkäys tyssäs paikalle, et ne ei tuu sieltä. Ja täällä on Jagdpanzeri. Se on pohjoisessa, kun teki tonni 100. Joo. Ja Skoda 50 ampui mua. Mä haisin luulla, että niin. Näilläkin vähän tyssäs tuo hyökkäys. Näyttää kyllä aika pahalta nyt tässä vaiheessa. Joo. Annetaan pelin tossa pyörii ja ei mitään. Tässä oli tämmöset. 11 meillä on onlineissa. Latuna-pelit ja kaverina oli Rypykkä pelaamassa tällä kertaa. Todennäköisesti jatkopeleissä löytyy kans. Tuo. Me jatketaan tässä vähän pelejä, että katsotaan, että voi olla, että lähtee Stronkki-nauhoitukset tai nauhoitellaan vielä lisää Rypykän kanssa. Tai jos saadaan joku paikalla oli joista vielä mukaan, että saataisiin kolmas. Mutta ei mitään. Kiitoksia seurasta ja nähdään seuraavassa jaksossa.